testiin tupsahti Sennheiserin CX Plus SE True Wireless nappikuulokkeet. Kyseessä on siis tämmöiset niin sanotusti aidosti langattomat nappikuulokkeet, ja näissä yksilöissä on nyt lisänä aiempiin CX True Wirelesseihin lisättynä aktiivinen taustamelun vaimennus, joka siis on nykypäivää ja monissa kuulokkeissa mukana, ja ihan hieno ominaisuus kyllä olemassa. Eli Active Noise Cancellation. Täältähän ANC. Paketista löytyy, täältä löytyy brändikuvitusta, pääsee tunnelmaan, brosyyriä, ohjetta. Sitten täällä on USB-C, USB-A, laturipiuha. Ja sitten sieltä löytyy itse kuulokkeet, tietenkin kuulokkeiden lisäksi niitä erilaisia 4 tai 3 eri kokoa näitä silikoonitulppia. Kuulokkeet itsessään tulee tämän näköisessä boksissa. Se on tämmöinen musta, suorakulmainen kaveri. Tämä nyt ei mun mielestäni taskuun ihan parhaalla mahdollisella tavalla istu. Tämä kansi on ehkä aavistuksen myös sen tuntuu, että tämä ei ole tukevin mahdollinen, mutta ihan ok. Tässä on, tämä voi olla vähän vaikea nähdä, mutta tässä on tämmöinen pieni ledi tuossa edessä, mistä sitten näkee, jos kuulokkeet on päällä, kaikki on hyvin, ja toisaalta kun lataa, niin siihen syttyy valo. Nämä kuulokkeet majailee täällä kotelon sisällä, näin ikään, ja ne kuulokkeet latautuu sitten aina samalla, kun ne on täällä kotelon sisällä. Akun kestoa näille luvataan semmoinen noin 24 tuntia siten, että kuulokkeet aina yksi lataus kerrallaan, niin pitäisi antaa semmoisen 8 tuntia potkua, ja sen jälkeen sitten ne pystyisi täältä vielä pari kertaa täyteen lataamaan tästä kotelosta, ennen kuin täytyy sitten työntää uspia tuonne Röörelssöniin. Tämä kotelo on aika saman kokoinen kuin esimerkiksi VF-X1000, kohan se nyt on, eli VF-1000XM4 Sonyt. Eli Soneissa on pikkusen litteempi tämä boksi, mikä menee ehkä taskuun vähän paremmin, mutta aika samaltahan ne tuntuu taskussa. Mikään ei ole vetänyt vielä yli niiden alkuperäisten AirPodien kotelosta, joka on sellainen litteä muikula, se menee taskuun kuin taskuun kyllä kätevästi, mutta toisaalta niissä ei ole vastamelua, joten annettakoon se anteeksi. No joo, mutta nämä itse kuulokkeet tosiaan on kotelossa näin, ja ne otetaan täältä sitten näin pois. Nämä ei ole mitenkään mahdottoman isot, ihan kivan kokoiset pikkukaverit. Katsotaan, saadaanko me kamera tarkentamaan niihin vielä kätevästi. Tämän näköiset tyypit. Ja tämä koko päällipinta näissä kuulokkeissa on kosketuspintaa, mikä ainakin itseni kaltaiselle henkilölle on enemmänkin. No, ajattelin, että se on tottumiskysymys, mutta esimerkiksi näiden kanssa kyllä mulla on jatkuvasti se tilanne ollut tässä, että koska nämä napit, vaan kosketuspinnat, mitä kummankin kuulokkeen päällä on, niin niitä käytetään näiden kuulokkeiden toimintojen ohjaamiseen. Palataan niihin toimintoihin kohta paremmin. Niin kerta toisensa jälkeen, kun näitä pistää täältä korvaansa, tällä tavalla tunkee, ensin kaivaa tätä purkista ja sitten pistää, niin tulee painettua kyllä sitä nappia ja tosi herkästi sitä hipasee ja sitten se ottaa jotakin yhteyttä siitä vastaan. Mutta no ehkä se on tottumiskysymys osaltaan, se on mun omaa rähmäkäpälyyttäni näiden Sonyjen kanssa, mitkä on täällä tämän näköiset. Näissä on ihan sama tilanne, eli näissäkin on tämmöiset pylpyrät täällä päässä, mitkä on kosketuspintaa. AirPods Pro-kuulokkeissa, Applen luureissa, niin niissähän on sellaiset pienet napit. Ne on ihan ok, jos ei käytä paksuja hanskoja, koska sitä on hankala puristaa sitä nappia. Ja olikohan nyt niin, että alkuperäisissä AirPodeissa on niin, että niitä niin kuin vaan kopsautetaan niitä kuulokkeita. Ja se on ainakin omalla käytöllä osoittautunut ehkä parhaaksi vaihtoehdoksi
tämän käyttölogiikan kannalta. Eli ei tarvitse varsinaisesti olla niin kuin fyysistä kosketusta siihen kuulokkeeseen, vaan semmoinen niin kuin täpäytys, niin se tekee sitten työtä käskettyä. Sennheiser on laatubrändi ja ne on tunnettu kuulokkeistaan kyllä pitkältä ajalta. Näissä on vähän jännä tämä muotoilu ja tämä näiden silikoonitattien istuvuus, koska kun mä itse ekan kerran otin nämä käyttöön, niin mä pistin nämä korvaani. Näissä on nyt, katsotaan mitä tämä sanoo. Mitään, ei välttämättä sano mitään. Nämä on muistaakseni nyt L-kokoiset, nämä tutit. Ja ne tuntui niin kuin jotenkin liian isolta, että ne ei mene riittävän syvälle. No, sitten mä pistin pienemmältä, pistin muistaakseni ne S-t, pistin ne korviini. Ja oli silleen, että wow, että näähän ei nyt kyllä kuulosta yhtään hyvältä. Varmaan 2 tai 3 päivää mä kuuntelin niitä silleen, että mietin, että ei voi olla todellista, että on niin kuin näin. Heikko soundi, ei ollut käytännössä niin kuin alapäätä ollenkaan, ja sitten toi taustamelun vaimennuskin oli vähän silleen niin kuin popo, että sitä hyvä hädintuskin huomas. No sit mä tutkin asiaa vähän lisää ja googlailin ja katoin, hetken sitten kun testailin niitä eri kokoisia tulppia, niin loppujen lopuksi nämä isommat, mitkä aluksi tunsi siltä, että ne ei mene riittävän syvälle, niin ne oli sitten kuitenkin se oikea valinta. Nyt mun väreilleni tapahtui jotain jännää. Eli sitten kun mä sain nämä oikein kokoiset taatit paikalleen, niin menohan parani ihan radikaalisti. Eli soundi kyllä tuli tukevammaksi. Taustaäänivaimennus alkoi pelaamaan ihan huomattavasti paremmin ja siitä eteenpäin kaikki oli enimmäkseen ihan mukavaa. Taustamelunvaimennus ei todellakaan niin kuin pääse sille levelille, millä esimerkiksi noissa soneissa, mitä mä vilautin tuossa aiemmin, niissä on niin kuin huomattu. Tavasti vielä tehokkaampi se taustamelun vaimennus. Toisaalta taas sitten näissä tämä naputtelukäyttölogiikka toimii vähän paremmin ja siellä on vähän parempia ominaisuuksia, kuten esimerkiksi se, että jos pitää oikean puolen kuulokkeella sormea pohjassa, niin se nostaa äänenvoimakkuutta ja sama homma sitten alaspäin vasemmasta. Ja ääni on ehkä semmoinen musikaalisempi kuin monissa kuulokkeissa, eli se alapään toisto nyt ei ole niin hirveän vahvaa kuin ehkä jossain muissa kuulokkeissa, mutta toisaalta se on aika tasapainoinen soundi kyllä. Ei mitään tajunnan räjäyttävää, mutta ihan sanotaan, hyvä ok ratkaisu. Nämä on ollut mulla tässä nyt varmaan parikin kuukautta käytössä, ja olen ehtinyt saamaan aika hyvän käsityksen, miten näiden kanssa homma menee. Akun keston kanssa ei ole mitään ongelmaa päivittäisessä käytössä. Nämä kyllä niin kuin todellakin jaksaa puskea ihan tosi hyvin. Semmoinen pieni ilmeisesti vika näihin tuli tässä matkan varrella, että jos on puhelimessa tai etäkokouksessa ylipäänsä niin, että on tavallaan niin kuin kaksisuuntainen audio käytössä, jolloin se tiputtaa sen taustaäänen vaimennuksen ainakin osittain pois päältä siten, että se pystyy sitten paremmin kuuntelemaan myös tätä omaa puhetta, niin vasemmanpuoleinen nappi alkoi särkemään, jos äänenvoimakkuus oli kovemmalla. Oli se sitten niin kuin joko vastapuolen puhuja, joka puhu, niin se särki, tai sitten jos itsekin puhu, niin jostain syystä se oma ääni kuului semmoisena särkevänä ääneltä vasemmasta napista. Ja tämä varmaankin nyt sitten, tai en ole sitä ainakaan niin kuin puhdistamalla saanut korjaantuun, enkä ole löytänyt siihen mitään järkevää selitystä, koska se on sidoksissa myös äänenvoimakkuuden korkeuteen. Ja sitten toisaalta, jos kuuntelee vain musaa tai podcastia siten, että ei ole tämä kaksisuuntainen audio käytössä, niin tätä ongelmaa ei ole. Eli jotain mystistä. Jotenkin liittyy nyt tuohon vastamelun korjauksen mikrofonijärjestelmään tai muuta. Mutta uskon, että tämä on asia, joka korjaantuu varmaankin huollossa tai sitten firmware-päivityksellä jossain vaiheessa, mutta jännä ilmiö yhtä kaikki. Nämä on ollut ihan kivat kuulokkeet. Olen tykännyt lukuun ottamatta tätä ongelmaa, että tosiaan puheääni, jos pitää kovemmalla, niin alkoi jossain vaiheessa särkeä, mutta en usko, että se on kaikkien yksilöiden ongelma. Soundi on tosiaan ihan jees. Akun kesto on riittävästi, ihan mukavat pitää korvassa, hiostaa jopa vähemmän kuin esimerkiksi noi sonit. Mutta
pakko sanoa, markkina on kuitenkin aika haastava tällä hetkellä näille kuulokkeille. Jos nämä Suomesta ostaa, niin nämä maksaa nyt 159 euroa melkein kaupasta riippumatta. Noi Sonyn VF1000XM4 saa 179, eli siinä on vain parinkympin ero näihin kuulokkeisiin, missä mielestäni on aika paljon parempi tuo vastamelun vaimennus ja äänenlaatukin varauksin kyllä on tukevampi. Sitten toisaalta jännä hintahäiriö on, että jos menee Sennheiserin omille sivuille katsomaan, niin siellä näitä SE Special Edition CX Plus True Wirelessia myydään 99, mikä taas sitten on niin kuin ihan mielenvikainen bargain näistä kuulokkeista. Se, mikä näistä tekee Special Editionin, on tässä pinnassa näkyvä tuommoinen vähän hiilikuidun kaltainen pintamateriaali, eli mitään muuta eroa niissä ei ole. Sitten jos ihan pikkusen jutellaan vielä tuosta apista, Connected, yes, niin täältähän näkyy sitten kaikki perusjutskat, että on yhdistetty akuvaraustila. Nyt se näyttää 100%, kun se on ollut tuolla kuulokkeet tuolla kotelossaan. Ja täällä on sitten ihan kivasti nämä eri asetukset olemassa. Tuolta löytyy tuo equalizer, millä nyt sitten voi säätää oman makunsa mukaan äänen tyyliä, eli bassot, keskialueet ja kirkkaudet. Mutta huomasin, että esimerkiksi basson lisääminen tarkoittaa lähinnä enemmänkin sitä, että dempataan sit niitä yläpäitä, että ei sieltä kyllä niinku mitään hirveitä jytinää aikaiseksi saa, vaikka kuinka yrittäisi. Sitten täältä löytyy bass boost erikseen, mikä tekee ehkä pikkusen semmoista lämpöä sinne alapäähän lisää. Ja sitten on podcast-asetus, mikä on sitten erityisesti kirkastaa puheääntä. Sitten täältä löytyy tämä tämmöinen transparent hearing -vaihtoehto. Eli jos on kuulokkeet korvilla, pystyy asettamaan ne semmoiseen läpinäkyvyystilaan, että kuulee myös, mitä muualla tapahtuu. Sitten on noise cancellation, ANC, taustamelun vaimennus. Sitten pystyy tekemään semmoisia erilaisia sound zoneja sen mukaan, mikä missä olet, ja sitten, että se kuulokkeet automaattisesti osaa asettaa itsensä tiettyyn tilaan. Toiset valmistajat käyttää semmoista järjestelmää, että ne automaattisesti vähän haistelee, että missä sä meet ja liikutko sä vaikka paljon jossain, ootko sä autossa tai muuta, ja säätää sitä automaattisesti sen mukaan. Sitten täältä löytyy tämä touch controls. Ja nämä on mun mielestä tässä kuulokemallissa oikein hyvät. Eli täältä löytyy sitten suoraan kummallekin korvalle omat näppäysohjeensa. Eli täällä on tämä Transparent Hearing, sitten on kappaleiden vaihdot, Noise Cancellation, Voice Assistant, eli jos haluaa käyttää Siriä tai Google Assistanttia tai vastaavia. Ja sitten kun pitää pohjassa, niin siellä on volume alas ja ylös. Ja sitten on myöskin puhelulle omat vastaus- ja puhelun lopetusjutskat. Ja toki täällä nyt on sitten Enable Touch Controls-valikko, jos haluaa ne laittaa kokonaan pois päältä, siten, että ei tule niitä harhalaukauksia, mutta toisaalta kun se on niiden ainoa semmoinen kätevä käyttöliittymä, niin mielellään nyt pitäisi sen siinä mukana sitten. Ja sitten näistä kuulokkeista löytyy myös tämmöinen side tone-ominaisuus, eli pystyy kuulemaan puhuessaan oman äänensä. Toiset varmaan löytää sille jotain järkevää käyttöä ja toiset ei. Jos ei muuta, niin siinä on ainakin helpompi ruveta sitten huutamaan puhuessaan kovempaa, mikä on tietysti aina naste juttu. No, yhtä kaikki harmittaa antaa tämmöisiä ihan ok-arvioita, mutta annan silti ihan ok-arvion. Nämä on tämmöiset tässä markkinatilanteessa 159 hinnalla 3 tähden ANC-kuulokkeet ja 99 4,5 tähden ANC-kuulokkeet olettaen, että ne pysyy kunnossa eikä tule mitään häikkää. Nämä on kyllä vedenpitävät ja pitäisi kestää pölyä ja muuta, mutta jostain syystä mulle tuli pieni probleema sen äänen särkemisen kanssa. Ehkä se selviää myöhemmin ja jos kun selviää, niin laitetaan kommentteihin sitten lisätietoa.